Moikka, mä oon Roosa Pöllänen. Mä oon ekan vuoden fyssariopiskelija Metropoliasta. Mua on aina kiinnostanut ihmiset ja terveys. Mä opiskelin 2 vuotta kansanterveystieteitä, mutta mulle tuli vähän semmoinen olo, että mä kaipaan jotain vähän aktiivisempaa ja toiminnallisempaa työtä tulevaisuudessa, niin siksi nyt sitten fysioterapia. Mä oon työskennellyt aiemmin lasten liikunnanohjaajana. Mä oon ohjannut niin yksittäisiä lapsia kuin lapsiryhmiä. Sitten mä oon ollut päiväkodissa, jossa mä sain aika nopeasti aika suuren vastuun, mutta laitettiin tekemään varhaiskasvatuksen opettajan pidempää sijaisuutta. Mutta selvisin siitäkin hyvin. Sitten mä oon työskennellyt koulunkäynnin ohjaajana alakoulussa. Se vaati aika nopeaa reagointikykyä ja semmoista ihmistuntemusta, että ties aina sit, kun siirtyi seuraavalle tunnille seuraavaan luokkaan, että ketkä on ne, ketkä tarvitsee eniten apua. Vapaa-ajalla mä tykkään liikkua tosi monipuolisesti sekä ulkona että sisällä. Talvella tykkään hiihtää ja lasketella. Kesällä mä tykkään purjehtia ja pyöräillä ja itse asiassa kans hiihtää. Mä hiihän rullasuksilla kesäisin sitten. Eli aika semmoista monipuolista. Miksi mä hain just tänne harjoitteluun on se, että mä oon aina viihtynyt lasten parissa. Mä koen, että mä saan lapsilta ihan hirveästi ja pystyn myös niin kuin antamaan lapsille ihan hirveästi, niin se on semmoista molemminpuolista hyötyä. Mä näkisin myös, että mä työskentelen tulevaisuudessa lasten kanssa, niin siksikin tämä olisi tosi hyvä mahdollisuus. Musta te saisitte tosi motivoituneen ja innokkaan opiskelijan, niin mä toivon, että mä pääsen teidän harjoitteluun ja nähdään harjoittelussa tai tulevaisuudessa sitten työelämässä. Moi moi!